Otetaanko palkinnot ensin pois alta? Holgerin Malja, vuoden suomalainen autourheilija. Tästä ei varmaan kukaan kiistele. Lisäksi Kimille luovutetaan Lappeenrannan urheiluautoilijoiden liiton kultainen kilpailijamerkki. Kimi, kun katselit tuolla takahuoneessa noita kuvia, niin kyllästyykö tuohon Oskari Saaren hehkutukseen ja niihin kuviin koskaan? No ei oikeastaan, että olen sitä muutaman kerran nähnyt, että tulee sitä aina hyvä fiilis jälkeenpäin. No minkälaista hulapaloota mestaruuden jälkeen on ollut? Ootko ehtinyt yhtään heittää niin sanotusti jalkoja sohvalle vai onko ollut jatkuvasti menoa ja meininkiä? No ei oikeastaan, että on tässä nyt ollut ihan suht mukavaakin, että ei ole mitään töitä, että ensi muutaman viikon päästä on pari päivää testiä ja sitten muuta jotain vähän joulujuhlaa tuo tiimin kanssa, mutta ei oikeastaan mitään muuta koko loppuvuodesta. Jos ei puhuta nyt formuloista niin kamalan paljon, täytyy kysyä semmoinen, kun tiedän, että olet kova jääkiekkomies. Mä kuulin, että sä oot ehtinyt jääkiekkomatsiinkin. Miltä se suomalainen kiekko tänään näytti? No, vaikea itse sanoa. Ei varmaan kauhean hyvältä meidän puolelta, mutta hauskaa se on, että kyllä me käydään aina pelaa, kun ehditään. Niin, minkä tason pelaaja luulet, että jos olisi siihen lajiin panostanut, niin mihin sulla olisi ollut rahkeita? Vai oliko ne rahkeet just tässä? Ei ollut varmaan hirveästi, että se on ihan hupikiekkoa, vaan että se on parempi jättää siihen. Näin on. Siis maailman mestaruus on tietenkin se, mikä menneestä kaudesta jää totta kai päällimmäisenä mieleen, mutta jokin muu muisto, mikä tuosta menneestä kaudesta todella värikäs, pitkä, raskas kausi. Maailmanmestaruuden lisäksi, mikä asia siellä nousee muistoissa tällaisina hetkinä? No varmaan koko kausi itse asiassa, että uusi tiimi ja tosi mukavat ihmiset työskennellä, että on ollut paljon mukavampaa kuin edellisen kautena oikeastaan, että sitä on nauttinut vähän enemmän itsekin, niin se jää oikeastaan siinä niin kuin periaatteessa kokonaisuudessaan. Hyvä mieli joka asiasta. Niin. Italiaan kun menit, oli monenlaista ajatusta siitä, että Kimi Ferrarille, katsotaan miten pärjää, kauheat paineet. Minkälainen, onko suhtautuminen muuttunut siitä, kun Ferrarin sopimus silloin julkistettiin ja nyt maailmanmestaruuden jälkeen, niin onko vähän niin kuin eri ääni kellossa? Ei ole enää paljon epäilijöitä. No en mä tiedä, että onhan niitä aina, että jokaisella on omat mielipiteet, mutta tietenkin on se nyt vähän helpompaa siellä olla, ettei ne ehkä niin rajusti ainakaan sua rupea epäilemään ja kommentoimaan joka asiasta. Että, niin kuin mä sanoin, niin tosi hauskaa siellä on ollut ja varmaan tulee olemaan hauskaa jatkossakin. Selvä. Kiitoksia ja onnittelut.